Bö. Nyt ollaan neitsyt matkalla, voisi sanoa, bussin retkeilyversiolla. Siis nyt on kyllä bussilla on jo ajettu melkein 15 000 kilometriä. Mutta nyt ensimmäisen kerran niin tuolla takana on nyt sitten punkka aseteltuna sinne paikoilleen. Siellä on jo vähän seiniä ja ruuvattu nyt sitten se sänkylaveri siihen väliaikaisesti vaan kiinni paikoilleen ja sähköäkin meillä on jo talossa. Hei! Electric Weekend 2-4. päivä elokuuta voi koskella Suomen hauskin ja paras sähköautotapahtuma. Katso lisätietoja Facebook-sivuiltamme. Electric Weekend. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Joo, nyt on siis tällainen, voisi sanoa nyt neitsyt matkaksi. Ehkä mä nyt kuitenkin puhuisin enemmän tällaisesta testikokeilusta. Mutta kuitenkin ekan kerran on tarkoitus nyt yöpyä sitten täällä bussissa. Mä oon siis menossa Jukolaan tässä, ajelin justiin Jyväskylän kohdalla. Lähdin tuossa 1,5 tuntia sitten mökiltä ajelemaan ja Jukola on nyt tuolla Kauhavalla ja sinne on tarkoitus mennä, käydä tuossa vähän ensin morjestaa vanhempia tuossa matkan varrella ja sitten jatkaa sinne Jukolaan. Ja siellä sitten mun osuus on meidän joukkueessa niin 4. osuus ja meidän joukkueessa se tarkoittaa, että mun osuus aikavaihtoon on sitten joskus 6.30 aamulla ja sehän tarkoittaa sitä, että mä saan nukkua ihan hyvät yöunet ja nyt sitten täällä bussissa on laitettu tonne tollanen 190x80 Superlon patja ja mitä mä nyt vähän kokeilin sitä, niin vaikuttaa tosi hyvälle ja mua jo väsyttää, että mä tuskin maltan odottaa, että mä pääsen nukkumaan sinne. Ja ehkä nyt sit voi tähän kohtaan pienen päivityksen tehdä myös tästä mun edellisestä retkeilymatkailuautosta, eli siitä vanhasta Transitista, joka tässä olikin myynnissä muutama viikko sitten. Tein siitä myynti-ilmoitusvideon ja ensin meni Transiitti. Oli kyllä tosiaan aika monta kyselijää sillekin ja kiinnostunutta, mutta aika moni sit jäi kuitenkin sille kyselyasteelle ja muutama kävi katsomassakin ja mittailemassa sitä, mutta varsinkin sitä konttiosuutta siinä, niin se ei ole ihan helppo myydä, vaikka mun mielestä se on kuitenkin aika asiallinen paketti, koska se on tosi halpa. Siihen nähden, mitä mä oon siihen upotin rahaa. Voi laskeskella, että 7 tonnia meni siihen konttiin ja se auto taisi maksaa 3,5 tonnia ja mä oon laittanut siihen monta tuhatta euroa kaikkiin varauksiin ja korjauksiin. Et kyllähän siitä turskaa tulee, mutta mikäs harrastus nyt ei maksaisi jotain ja kuitenkin nyt mä haluan päästä vaan siitä eroon, että mä saan pihan tyhjäksi ja siistiksi. Rouva lohikäärmeelle ei ole siis ollut minkäänlaisia valituksen aiheita siitä, että pihalla makoilee hieno vanha Transiitti. Enempikin se meikäläistä harmittaa siinä, että auto seisoo ihan tyhjän panttina huononee vaan. Noniin, rouva lohikäärme siellä justiin soittelee. Nyt en ihan tarkkaan muista mihin jäin ennen puhelua, mutta noista seinäratkaisuista, niin siis nyt tuolla on tuollaiset vaneriseinät, jotka siis mitotin mittanauhalla ja tein niistä kädikuvat ja sitten tilasin CNC Siposelta ne valmiiksi jyrsittynä. Ne on siis tuollaista 18 millin koivun vaneria ja hommasin siis, kävin itse hakemassa ne vanerit tuolta Rautiasta ja sitten vein ne sinne CNC-koneistettavaksi. Siinäkin meni muutama viikko, kun ne tuli sieltä. Ja mä arvasinkin, että eihän ne nyt ihan varmaan täydellisesti sovi. Ja muutamaa nurkkaa jouduin vähän lisää viistämään, mutta pääosin niin aika hyvät oli. Ja ne on nyt sitten kiinnitetty tuollaisilla niittimuttereilla. Siis periaatteessa niin on siis kiinnitetty niihin samoihin kiinnityspisteisiin, missä seinämuovit on kiinni, niin nehän on sellaisilla
muovinipsuilla kiinni ne muovit siellä ja sitten mä otin ne pois kokonaan ja vaihdoin niiden tilalle niittimutterit ja nyt ne on sitten siis ruuvattu sinne peltiin kiinni toi vanerilevy, että se on kyllä ihan tukevan tuntuisesti siinä ja ei myöskään tunnu nitisevän yhtään, että hiljasta on kyyti. Tosin toi toinen ikkunan, siis se rullaverhosysteemi tuossa toisessa jälkeen asennusikkunassa, niin se vähän rämisee, mutta muuten on aika hiljainen toi takatila. Ja tosiaan sitten siellä on nyt myöskin sähköt. Sekin homma on vielä kesken, mutta mä päädyin nyt tässä sähköjärjestelmässä sellaiseen helppoon ja helposti muunneltavaan ja myös turvalliseen ratkaisuun. Eli mulla on nyt siellä sellainen virta-asema. Se on tällainen Segwayn virta-asema ja siinä on sellainen kiva puoli, että se on niinku sellainen modulaarinen, eli siihen voi aina 1 kilowattitunnin lisätä sitä kapasiteettia. Sitten vaan ruuvataan 4 ruuvia irti ja sitten voidaan stäkätä niitä päällekkäin jopa 5 kilowattituntia. Ja nyt mulla on se 3 kilowattituntia on siinä virta-asemassa kapasiteettia ja se nyt pitäisi jonkun verran pitkälle riittää, että mä oon hankkinut myös sellaisen pienen lämmityspatterin, olikohan 300 wattinen, joka sitten sillä on tarkoitus pitää mökki lämpimänä sitten vähän kylmemmillä ilmoilla. Tänään ei varmasti tarvi eikä mulla ole sitä patteria mukanakaan, että sitten palellaan jos on kylmä, mutta en usko, että tarvii kauheasti palella. Ja se on kyllä mun mielestä aika näppärä systeemi. Mulla itse asiassa oli ensin semmonen EcoFlow Delta 2, se on niinku 1 kilowattitunti ja sitäkin pystyy laajentamaan sellaisella samanlaisella samannäköisellä mötikällä, mutta sitten se oli niinku erillinen osa ja sitten siinä välissä oli sellainen johto ja ne johdon liittimet vähän ikävästi törrötteli siinä. Niin ne oli vähän sellaiset herkät paikat sitten iskuille ja päädyin sitten tähän Segwayhin, joka vaikuttaa kyllä aika ammattilaiselta ja tukevalta systeemiltä. Ja tässä on tässä virta-asemassa se hieno puoli, että siinä on niinku integroitu aurinkopaneelisäädin, inverteri, akku ja myös tällainen niinku UPS-toiminto, eli tällainen keskeytyksetön virran syöttö. Eli mä voin kytkeä sen nyt myös niinku maasähköihin, eli ihan normaalin virtapistokkeeseen sen akkupaketin. Ja sitten jos tulisi sähkökatko, niin muutamassa millisekunnissa se sitten vaihtaa sen sieltä verkkovirrasta siihen akkukäyttöiseksi, jolloin mun laitteet ei välttämättä edes huomaa, että sähköt on katkennut. Eli se toimii vähän sellaisena varavirtalähteenä myöskin. Mutta ehkä mulle nyt se tärkein juttu siinä on se, että kun siihen saa nyt kytkettyä 12 voltin aurinkopaneelisyötön, tai siis sehän on vähän laajempikin se jännitealue siinä, niin mä saan nyt sitten tonne katolle laitettua yhden sellaisen 400 wattisen aurinkopaneelin ja sitten luultavasti se aika hyvin pitääkin ton akun sitten varauksessa tälleen kesäaikaan, että se pysyy pelkästään sillä paneelilla täynnä, että mun ei tarvi verkkovirrasta sitä latailla erikseen. Ja voi myös käyttää siis auton 12 voltin tupakansytytin töpsykkää siihen lataamiseen. Sitten se on vaan 100 wattia se latausteho, että se on aika hidasta, mutta hätätilassa sekin siis onnistuu. Ja, eli siihen saadaan aurinkopaneeli kiinni, verkkovirta ja sitten sieltä saadaan sähköä ulos. Sähköä saa myös ulos USB-C-pistokkeista ja myöskin 12 voltin sellaisesta pyöreästä liittimestä, eli sillä voisi myös sitten sähköistää niin kuin auton vaikka valot tonne tavaratilaan. Sitä täytyy nyt vielä miettiä, että miten mä sen teen. Siinä on sitten se etu, että se inverteri tietysti aina myöskin tekee vähän hukkalämpöä ja kuluttaa sitä sähköä hukkaan, kun käyttää 230 volttista lähtöä, niin siinä mielessä kannattaisi käyttää sitä 12 voltin lähtöä niin paljon kuin mahdollista. Ja siitä saa aika hyvät tehot, se taisi olla yli 2 kilowattia tehoa tuosta virta-asemasta siitä verkkopistokkeesta, niin sillä voi sitten käyttää vaikka induktioliettä tai sähkögrilliä tai sitten jotain sähkökoneita, jos tarvii jotain työhommia tehdä, niin se on aika monikäyttöinen. Ja mun mielestä siinä on parasta se, että
siinä ei tarvitse tehdä itse niitä kytkentöjä, kaikki on valmiina liittimillä, niin se on silloin myös turvallista. Siihen edelliseen matkailukonttiin, kun mä tein itse ne sähköt erillisillä komponenteilla, niin kyllä se vähän sellainen johtohässäkkä sitten oli. Mut joo, siis nyt palataan siihen varmaan, nyt mä muistankin, eli siitä transiittihommaa, eli transiitti lähti nyt sitten uuteen kotiin. Itse asiassa lähti tonne Eurajoelle ja sieltä tuli mies ja haki transiitin, maksoi 1500 € ja vaikutti sille, että meni hyvään kotiin, koska jo samalla viikolla Transit oli käynyt katsastuksessa ja oli jo vähän tehty sinne jotain jarruherkistyksiä ja muuta korjauksia, mutta ajamalla siis Vantaalta Eurajoelle oli pikkusen etujarru laahannut siinä matkalla, mutta oli kuitenkin muuten mennyt matka ihan hyvin. Eikö se ole mitään viimeisiä sanoja? Vai ensimmäisiä sanoja? No mut hyvää matkaa. Kiitos. Moro. Sinne lähti. Että ilmeisesti Transit pääsi hyvään kotiin, mikä aina tietysti automiehen sydäntä lämmittää, että auto pääsee ajoon eikä jää mätänemään jonnekin navetan taakse, niin se on kiva juttu, että toivottavasti sitten välillä kuullaan jotain siitäkin autosta, että miten sen matka jatkuu. Ja nyt on myös siitä asuntomoduulikontista on kaupat sovittu ja on käsirahakin jo vastaanotettu. Ja se lähtee jonnekin Pohjanmaalle sitten jatkamaan elämäänsä. Ja myöskin autoharrastajan vaikutti se kaveri, että sekin kyllä vaikutti hyvälle kodille sitten, mihin se pääsee. Ja sitten eilen kävin hakemassa tuolta pulverimaalaamosta Pro-pinnasta Lahdesta, niin noi kattotelineet, ne on nyt maalattu, mutta en ehtinyt nyt kiinnittää niitä tänään tälle reissulle. Enkä nyt oikeastaan tarvikaan, koska mulla ei se paneeli on vielä. Tai paneeli on olemassa, mutta siihen tarvii vielä liittimet vaihtaa, niin sitten saa senkin tonne katolle. Et se menee nyt sitten varmaan ensi viikkoon se kattotelineen kiinnittely. Hyvännäköiset osat tuli kyllä sellaisella puolikiiltävällä mustalla, niin on kyllä hyvännäköiset palikat. Mutta tästä nyt matka jatkuu sitten tonne Kauhavan suuntaan. Käydään vähän tuossa ensin saunomassa ja syömässä vanhempien luona ja sitten ollaan kovassa iskussa sinne Kauhavan maastoihin, kalliomaisemiin. Vaikuttaa sille, että suunnistuksellisesti voi olla aika haastavaa, koska ne on aika sellaisia aakeita kallioita ne alueet, missä suunnistetaan, niin siellä on välillä vähän vaikea sitten löytää niitä kiintopisteitä. Varmaan yhtä kokemusta rikkaampana ollaan sitten huomenna aamun paluumatkalla. No niin, täällä ollaan Jukolassa ja mikä näkyy, niin jengiä täällä on aika paljon. Lentokenttä on ihan täynnä. Kerrankin on niinku hyvät leiriytymisolosuhteet, kun on tasasta nurmikkoa ja autotkin on saatu tähän ihan niinku asfaltille, kiitoradan asfaltille pysäköityä. Tässä on nyt sellainen reilu tunti tuohon lähtöön ja koitetaan päästä kuvaamaan hyvälle paikalle ihan livenä, niin näette sitten sen lähdön. Mutta voitaisiin vähän katsoa, miltä täällä bussissa näyttää. Siellä on houkuttelevan näköinen Petio valmiina odottamassa siellä. Lähdön jälkeen tuun tänne heti nukkumaan ja sitten tuolla on jääkaappia ja sitten se virta-asema on sitten tuolla sängyn alla. Sen takia tää on aika korkea nyt tää sänky. Näin se täytyy nyt laittaa.
Ei ole vielä hirveästi nämä tavarat löytänyt paikoille ja eihän tämä nyt ole mitenkään valmis vielä. Puuttuu noin suojamuovit ja kattoverhoilut ja kaikki eristeet, mutta nyt piti vaan saada tähän tilanteeseen tämä auto nyt edes nukkumakuntoon. Katsotaan nyt miten siellä on, millaista siellä on nukkua sitten. Ja tänä vuonna meidän joukkueen lähtönumero on 1597, eli ollaan melkein viimeisinä varmaan, koska viime vuonna toi meidän aloittaja loukkasi jalkansa ja hän joutui keskeyttämään ja jäätiin sitten ilman tulosta. Niin tänä vuonna ollaan sitten ihan häntä päässä lähdössä. Mutta sittenhän se nousee se sijoitus kivasti. Mutta lähdetään kattoo sinne lähtöön. Nyt on Jukolan lähtö nähty ja on kyllä hyvä sää, todella hyvä sää, että on kirkasta ja aika hienon näköinenhän se on, mutta vielä hienompaa se on sitten, kun on vähän pimeämpää. Nyt oli vähän turhan valosaa tuohon hommaan, mutta tällainen lähtö tällä kertaa. Nyt sitten vielä on se oma osuus sitten aamulla joskus 6:30 aikaa. Nyt mä menen nukkumaan. Huomenta. Hyvin on nukuttu kyllä täällä. Täytyy sanoa, että en ole herännyt kertaakaan. Ihan yhtä soittoa on mennyt koko yön. Ihan sopivan viileäkin täällä. Ihan niin kuin täällä yhdellä peitolla. Pärjää hyvin. Nämä mun verhosysteemit ei ole vielä kovin kehittyneet. Vähän kuitenkin pimentänyt tätä. Pitäisi alkaa sitten valmistautua tuohon omaan urakkaan. Aamutoimet ja sitten metsään. Hyvä! Piti olla jalka noussut. No niin, heippa.
Pidä hauskaa. Se oli rankka retki. Huhhuh. Rupesi jalat kramppaa tossa lopussa. Jo melkein missasin viimeisin rastiikin. These have this won't work now, so you have to go to the waiting room. Okei. Hetkinen. Mä jäin tuijottamaan. Joo, ok. Ok. Mä luulen, että se ei vaihtunut. Mutta... Joo, kiitos. Sitten ei muuta kuin Suomen suurimpaan saunaan. No niin, nyt ollaan täällä Alajärvellä lataamassa ja täällä oli ihan hyvät tehot tuli kyllä, että 135, melkein 140. Vähän joutui ottaa lepoa täällä, sen verran kramppaa jalat, että piti venytellä ja ottaa magnesiumia ja ottaa päivätirsat. Ihan kiva kyllä, että lataustauot muuttuu nyt vähän lepposammiksi. No niin, paluumatka jatkuu. Kyllä täytyy sanoa, että oli kyllä hapokas suoritus. Kyllä huomaa, että on istuttu tietokoneen ääressä, kun puolen välin jälkeen alkoi veto hyytyä jo, että siihen asti meni ihan kohtalaisesti, mutta juokseminen kyllä oli tuskaa. Siellä oli aika paljon sellaista juoksuosuutta ihan viitotettua. Mutta suunnistus meni ihan nappiin, että ei ollut kuin pari ihan pientä haparointia 2 rastilla. Mutta joo, ei voi kyllä valittaa, oli kyllä hyvä nukkua. Tässä on niinku teltan hyvät puolet, että on sellainen raikas ilma, kun pitää vähän ihan pikkusen ikkunat raollaan ja viileitä ja sit kuitenkaan ei tarvii jännittää, jos tulee sade, niin ei vaikuta tähän olemiseen. Tietysti sellainen niinku jonkunlainen markiisi tohon oven päälle, niin semmonen olisi aika kova. Sellainen vielä, että sen saisi tosi nopeasti auki siitä vedettyä jotenkin. Että jos on tuollainen lyhytkin pysähdys ja sitten tulisi vesisade, niin sitten sen saisi siihen oven eteen käännettyä. Niin semmonen täytyy kyllä vielä siihen hankkia tai kehitellä. Mutta joo, kyllähän tuolla niinku sellaisia pieniä säilytystiloja, kaikkea verkkotaskuja ja sellaista laskutasoa, mihin voisi juoman laittaa, ehkä jotain ihan juomatölkki tai mukitelineitä voisi olla tuolla. Ja koukkuja vaatteille, että saa ripustettua ja semmoista kaikkea. Ja sitten ehkä vähän fiksumpi toi kylmälaukku, tai kylmälaukku tai jääkaappi, että sen saisi sinne sängyn alle, niin sit jäisi se lattia vähän niin kuin tyhjäksi siitä. Kattelinkin, että semmosia löytyy sellaisia laatikkomallin, missä on sellainen vetolaatikko siinä jääkaappi, niin olikohan se Fretzeriltä vai keltä, niin semmosen siihen voisi sitten hommata. Mut nyt painellaan sitten takaisinpäin. Tässä oli nyt siis nyt otin siis ihan jostain 30, alle 30%, melkein 90%, 86. Ehkä pieni välilataus vielä voisi olla tuossa käy syömässä sit puolen päivän jälkeen, niin sitten pääseekin jo perille ja ehkä ottaa taas vähän lepoa. Oi vitsi. Olihan taas kyllä reissu. No niin, täällähän on traktorit rivissä näköjään latausaseman luona. Otetaan tosta noin korttilatausta tällä kertaa. Kolmonen.
No niin, sieltä se lähti lataamaan. Sitten me voidaan lähteä syömään. No niin, akku on vielä jäljellä 14%. Ja siinä on nyt pääasiassa ollut tää kylmä laukku. Ja se ottaa 7 wattia sieltä. Ja se on nyt ollut lauantaista noin kello 11 asti päällä. Eli nyt on tiistai, sunnuntai, maanantai, tiistai. Nyt on 3 vuorokautta putkeen. Sen verran se nyt sitten ton kanssa kestää. Nyt pannaan se pois päältä. Mutta ton verran se vie tilaa sitten tuolta. Tuohon mahtuisi vielä pari moduulia lisää, niin saisi sen 5 kilowattituntia. Se mahtuisi vielä tonne sängyn alle.